Yritysvastuu on liiketoiminnan periaate, joka korostaa yrityksen velvollisuutta toimia eettisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Se kattaa monia osa-alueita, kuten ympäristön suojelun, ihmisoikeuksien kunnioittamisen ja yhteisöjen tukemisen. Yritysvastuu ei vain hyödynnä yhteiskuntaa, vaan se edistää pitkäaikaista liiketoiminnan menestystä. Haastateltavana meillä on aiheesta Lab-ammattikorkeakoulun vastuullisen liiketoiminnan lehtori Anna Pajari. Mitä vastuullisuus tarkoittaa sulle tai merkitsee? No kuluttajana mä tietysti ehkä ajattelen ensin sitä kuluttamista. Ja haluan äänestää kukkarollani, eli mietin, että mitä mä tarvitsen. Onko se oikeasti tarve vai onko se vaan halu, joka menee ohi ja muuttuu ihan kohta. Ja sitten kun mä jotakin ostan, niin miten se on tuotettu, missä se on tuotettu, kuinka kauan se kestää, mitä mä teen sille sitten sen jälkeen, mitä mä voin tehdä sille sitten sen jälkeen, kun mä en sitä joko halua tai tarvitse enää. Voinko mä myydä sen edelleen tai korjauttaa sen tai kuinka pitkäikäinen se on tai voinko mä pistää sen sit viimeisenä vaihtoehtona niin materiaalikiertoon. Mutta että semmoisia ihan perusasioita ja mehän kulutetaan joka päivä, eli se ei ole ihan niin kuin pieni asia, mitä me ostetaan ja hankitaan, koska siitä kertyy aika paljon päivittäisistä ostoksista. No mitä yritysvastuu sitten tarkoittaa yritykselle ja miksi se olisi tärkeää nykypäivän liiketoiminnassa ottaa huomioon? Yritysvastuuhan on aika laaja käsite ja siihen liittyy ihan tosi paljon asioita, mutta ehkä se semmoinen oikein perinteinen 3P:tä niin kuin kiteyttää sen aika hyvin, eli Profit, Planet and People. Ja niin kuin tarkoittaa käytännössä sitä, että sen taloudellisten asioiden lisäksi kiinnitetään huomiota myöskin niihin ympäristöseikkoihin, eli mikä vaikutus meidän yrityksellä on sitten ympäristöön. Sehän voi olla myöskin positiivinen, jos näin halutaan ja pystytään. Ja sitten ne ihmiset sekä sen yrityksen sisällä että sitten myöskin niin kuin laajemmasti niin kuin koko yhteiskunnassa. No miten yritysvastuu sitten näkyy käytännössä yrityksissä? No monella tavalla, eli jos nyt lähdetään sieltä vaikka nyt ympäristöasioista, niin ensimmäisenä tulee varmaan mieleen se kaikkein helpoin, eli kulut. Paljonko menee energiaa, paljonko mitä materiaaleja menee, paljonko menee vettä, sähköä, mitä kaikkea, jos on valmistavaa teollisuutta. Ja sitten myöskin materiaalivalinnat tänä päivänä on tosi tärkeitä, eli mitä raaka-aineita hankitaan ja mistä ja miten tuotettuja ne on ja mikä on se, niin kuin se arvoketju niin kuin siihen asti. Ja sitten ihmisten kohdalla tietysti ihan se työtyytyväisyys, työturvallisuus, reilu palkkaus, hyvät työskentelyolosuhteet, myöskin reilu palkitsemisjärjestelmä ja kaikki semmoiset asiat. No kuinka yritysvastuu liittyy kestävän kehityksen ja YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin ja miten yritykset sitten voisi toimia näiden tavoitteiden saavuttamiseksi? No ne YK:n kestävän kehityksen 17 tavoitetta, niin nehän on tietysti pohjana siellä kaikille yritysvastuuasioille. Ja niistä löytää tosi helposti netistä tietoa. Ja sieltä samalta sivustolta löytyy myöskin yrityksille ihan ohjeistusta, miten yrityksissä asioita voidaan ottaa huomioon. Ja nyt täytyy tietysti muistaa, että kun se on tämmöinen globaali järjestö ja globaalit ohjeet, niin siellä puhutaan asioista, jotka meillä Suomessa tuntuu hyvinkin itsestäänselvyyksiltä, eli esimerkiksi vaikkapa nyt lapsityövoima tai joku muu tämmöinen. Mutta muuten siellä on hyvin sitä ohjeistusta ja siellä on myöskin sitten, kun niitä linkkejä seurailee, niin sieltä pääsee semmoisenkin kohtaan, missä on 10 tämmöistä periaatetta yrityksille, jotka tukee näitä kestävän kehityksen periaatteita siellä on hyvinkin konkreettisia ohjeita sitten yrityksille, mitä siellä voidaan tehdä. No mitkä on sitten yritysvastuun tärkeimmät hyödyt yrityksille itselleen ja sitten taas laajemmin yhteiskunnalle? Ensimmäisenä mieleen tulee tietysti se niin kuin maine, että kun sä olet luotettava kumppani esimerkiksi niin kuin toimijaverkostossa, niin se tuo sitä niin kuin tavallaan sitä myöskin vaikutusvaltaa. Ja sitten se, että sulla on maine myöskin niin kuin luotettava maine myöskin niin kuin kuluttajille, koska kuluttajathan nykypäivänä hyvinkin paljon äänestää lompakollaan. Ja jos sulla on asiat kunnossa ja sä osaat niistä myöskin kertoa ulospäin, niin se on
hyvä mainetekijä ja sitä kautta myöskin niin kuin tuo sitä asiakaskuntaa. No millainen rooli lainsäädännöllä ja sääntelyllä sitten voi olla yritysten vastuullisuuden edistämisessä ja miten se voi vaikuttaa sitten yrityksen toimintaan? Niin, nythän aletaan siinä mielessä mielenkiintoisia aikoja, että nimenomaan tähän lainsäädäntöön on tulossa nyt paljon uutta. Ja esimerkiksi nyt vaikka nyt se yritysvastuulaki, joka on nyt niin kuin direktiivinä olemassa tai ihan just uunituore ja kestää hetken ennen kuin se nyt niin kuin jalkautuu, mutta on tulossa kuitenkin. Ja sehän on niin kuin meidän suomalaisten yritysten kannalta niin kuin hyvä uutinen siinä mielessä, että sillä yritetään suitsia sitä, että tämmöiset vähemmän vastuulliset yritykset ja jopa vastuuttomat yritykset niin eivät saisi semmoista ansaitsematonta niin kuin, hyötyä siitä niin kuin tämmöisestä niin kuin viherpesun keinoin saadusta niin kuin maineista, vaan sen täytyy niin kuin todella niin kuin perustua johonkin ihan oikeisiin asioihin. Ja samalla myöskin sitten on tulossa se viherväittämiin, eli Green Claims-direktiivi, jolla pyritään suitsemaan nimenomaan sitä niin sanottua viherpesua, eli katteetonta markkinointia niin kuin yritysvastuun niin kuin piirissä. Ja esimerkiksi vaikkapa se kompensaatio, jos nyt otetaan yksi esimerkki, että kun monet yritykset sanoo, että he kompensoivat sitten niin kuin, omia päästöjään esimerkiksi istuttamalla puita, niin se pelkkä kompensaatiohan ei enää tule riittämään. Ja se on mun mielestä meidän suomalaisille yrityksille nyt hyvä uutinen, koska pääsääntöisestihän meillä Suomessa on asiat kuitenkin verrattuna globaaliin niin kaupankäyntiin niin aika hyvin nyt jo. Ja sitten mitä siellä on kaikkea muuta tulossa, niin esimerkiksi vaikkapa se ekodesign-direktiivi työn alla, koska suunnittelustahan se kaikki aina lähtee, on se sitten tuote tai palvelu mikä tahansa, niin suunnittelustahan se lähtee. Eli mitä asioita siellä suunnittelussa kannattaa ottaa huomioon, jotta se koko se tuotteen elinkaari, ei voi sanoa, että loppuun asti, koska siinähän se on se uusi asia nyt, että ei ole sitä loppua enää, vaan että mitä tuotteelle tapahtuu tai mille tahansa sitten se, kun sitä ei käytetä enää siinä alkuperäisessä niin kuin merkityksessä. Ja se yksi vielä, mikä tulee mieleen, niin raportointivelvollisuus, eli miten näistä asioista kerrotaan luotettavasti, läpinäkyvästi ja uskottavasti myöskin niin kuin ulospäin. Ja raportointivelvollisuushan noilla julkisilla osakeyhtiöillä on jo, mutta että nyt mikä tulee uutta, niin on se, että se niin kuin valuu myöskin sinne pienemmille yrityksille. Eli sitä toimijaverkostoa mennään niin pitkälle kuin vaan ikinä päästään, että niin. Siinä ei ole enää niin kuin, että se koskisi vain suuryrityksiä, Juuri vaan näin. se tulee se Joo. toimijaverkoston kautta koskemaan myös pieniä, keskisuuria ja jopa mikroyrityksiä. Juuri näin. Ja tässä on sitten taas se, niin kuin se hyvä uutinen niin kuin pienille ja keskisuurille yrityksillekin, isoille tietysti myös, että kun se veturiyritys joutuu ottamaan huomioon sen oman verkostonsa, niin siellä uskoisin, että tulee muutoksia myöskin. Eli nyt niin kuin niillä yrityksillä, joilla on niin kuin, tavallaan niin kuin homma hoidossa, niin on nyt niin kuin sitten parempi mahdollisuus myöskin päästä mukaan näihin verkostoihin, koska sieltä joudutaan niin kuin varmaan karsimaan pois semmoisia toimittajia ja alihankkijoita, jotka ei enää näitä kriteereitä niin kuin täytä. No onko sitten keinoja, että millä ne yritykset vois varmistaa sen vastuullisen hankintaketjun tai toimittajan vastuullisen toiminnan osana sitä yritysvastuuta, että mitä keinoja meillä on? No yksi keino on tietysti nämä tämmöiset yrityksen eettiset periaatteet, eli puhutaan semmoisesta kuin code of conduct. Eettiset periaatteet, jotka iso asiakasyritys voi niin kuin antaa niin kuin, eteenpäin hankkijoilleen ja alihankkijoilleen. Joissakin määritellään kriteerit, mitkä täytyy niin kuin täyttää, jotta pääsee niin kuin, mukaan. Ja sitten on tietysti näitä tämmöisiä erilaisia valmiita ohjelmia, sertifikaatteja, mitä voi käyttää. Ja nyt esimerkiksi nämä uudet direktiivit tuo mukanaan senkin, että mikä on taas meille suomalaisille hyvä uutinen, on, että se sertifikaatti täytyy olla semmoinen, että se on ulkopuolisen hyväksymä ja todentama. Eli nämä tämmöiset, esimerkiksi nyt vaikka muotibisneksessä on paljon semmoisia niin kuin ihan itse tehtyjä sertifikaatteja, joista kuluttaja ei tiedä, mitä ne on, niin nehän kielletään nyt. Ja mielestäni tämä on kyllä hyvä uutinen niin kuin meille täällä Suomessa, että meillä kuitenkin on se semmoinen perusrehellisyys ollut siellä pohjalla niin kuin ehkä aina.
Ja nyt se sitten konkretisoituu siihen, että sertifikaatitkin on sitten semmoisia ulkopuolisen auditoimia ja hyväksymiä. Hyvä juttu. No mitäs dataa se yrityksen sitten kannattaisi rupea keräämään tai tarvitsee ja miten yritykset sitten vois mitata ja raportoida yritysvastuutansa tehokkaasti ja sitten myöskin avoimesti? Sitten dataahan siellä yrityksissä paljon jo on valmiiksi, eli esimerkiksi kaikenlaiset kulutukset, energia, vesi, materiaalit, mitä ikinä on, koska jos ei muuta järjestelmää ole, niin katsoo laskusta paljonko on mennyt. Sama koskee esimerkiksi palkkausta, palkkioita ja tämmöisiä sairaslomia. Työvoiman esimerkiksi työntekijöiden vaihtuvuus, millä paljon mitataan myöskin sitä työtyytyväisyyttä, sen toteutumista. Ja no sitten tietysti nämä tämmöiset päästöt, mitä voi olla ehkä vähän hankalampi, varsinkin pienen yrityksen nyt sitten käydä mittaamaan, mutta ja tämmöiset hiilijalanjälkilaskurit, niitähän on tullut nyt niin kuin ihan avoimeenkin käyttöön, että ei tarvitse aina ostaa konsulttia sitä tekemään. Ja no, raportoinnista sen verran, että niin kuin tuossa jo puhuttiinkin, että sehän niin kuin laajenee, mutta että koskee edelleenkin ja tulee koskemaan niin kuin vähän suurempia yrityksiä, mutta tietysti sitten pienille tulee sitten ehkä niin kuin tiedusteluja sitten hankkijana tai alihankkijan roolissa, että niin toimittaa sitä tietoa, mitä sitten tämä veturiyritys itse tarvitsee, niin sitä kauttahan sitä sitten niin kuin kannattaa ruveta keräämään sitten jo hyvissä ajoin. Mitäs voisi olla sellaisia sudenkuoppia tai suurimpia haasteita, joita yritykset sitten tulee kohtaamaan tai ehkä mahdollisesti kohtaa sitten pyrkiessään toteuttamaan sitä vastuullista liiketoimintaa? No se suurin haaste varmaan ehkä ainakin aluksi, jos ei siihen ole vielä niin kuin perehtynyt, niin on se, että kun se on niin moninainen ja semmoinen monisyinen niin kuin kokonaisuus, että mutta että se, mikä tässä on hyvä uutinen, on se, että kenenkään ei tarvitse olla täydellinen. Ja kenenkään ei tarvitse heti osata kaikkea, vaan niin kuin esimerkiksi ympäristöohjelmatkin perustuu siihen niin kuin jatkuvaan parantamiseen. Ja sieltä voi sitten, ja täytyykin varmasti priorisoida sitten niitä asioita, niin kuin mistä aloittaa ja mistä lähtee liikkeelle. Ja pienissäkin yrityksissä voidaan tehdä niin kuin asia kerrallaan ja aloittaa jostakin. Joku, joka on esimerkiksi vaikka asiakkaille se tärkeä asia tai itselle omien arvojen kautta tärkeä asia. Pääasia, että lähtee liikkeelle ja ottaa selvää asioista ja katsoo ympärilleen, mitä toiset tekee ja tekee yhdessä toisten kanssa. No minkälaisia innovatiivisia lähestymistapoja tai ratkaisuja yritykset voivat hyödyntää siinä vastuullisuuden edistämisessä tai sitten on jo vaikka keksinyt? No ensimmäisenä mieleen tulee tietysti nyt, kun meillä on aiheena tässä opintojaksossa kiertotalous. Niin kiertotalouden ratkaisuthan on nimenomaan pohjautuu siihen ympäristövastuuajatteluun. Et ehkä mun ei tarvikaan kaikkea, niin kuin esimerkiksi jos kuluttajan näkökulmasta, että tarvitsetko mun oikeasti omistaa kaikkea, vai voinko mä esimerkiksi vuokrata siksi aikaa, kun mä tarvitsen. Ja mikä mua itseäni kiinnostaa paljon, koska se on mun mielestä vielä ehkä kaikkein tehokkain, on se tuote palveluna. Eli miten mä voin niin kun esimerkiksi tuottaa asiakkaalle sen tyydyttää sen jonkun tarpeen niin kun tarjoamalla joku palvelu sen sijaan, että mä myyn hänelle jonkun härpäkkeen. Ja sitä kautta niin kun voisi ajatella, että tarve tuottaa niitä härpäkkeitä ehkä vähenee ja saadaan niistä olemassa olevista ehkä enemmän irti. Niin, että kaikkea ei tarvitsisikaan omistaa, vaan voisikin vaikka lainaa välillä omia tavaroita tai sitten... Kyllä. Joo, tai ostaa kimpassa. Niin, sekin on. Tai esimerkiksi toimistotiloja, mitä niille tapahtuu sen jälkeen, kun kello lyö 4 ja sieltä väki lähtee. Ja siellä kuitenkin Suomen olosuhteissa lämmitetään. Kyllä, ilmastoinnit käy koko ajan. Koko ajan. No mitkä ovat sitten niin kuin tulevaisuuden suuntaukset ja ehkä myöskin haasteet siellä yritysvastuualalla ja miten yritykset voi valmistautua sitten niihin tehokkaasti? Minkälaisia tulevaisuuden suuntauksia? Mihin tämä vastuullinen tai yritysvastuu sun mielestä menee tässä tulevaisuudessa? No mä ainakin toivoisin, että esimerkiksi niin kuin kiertotaloudesta tulisi uusi normi, eli uusi business as usual. Ja siihen niin kun ainakin nämä direktiivithän nyt ohjaa paljon siihen suuntaan, että se vastuu tulee niin kun konkretisoituu siellä
yrityksissä ja laajenee koskemaan semmoisiakin aloja, missä sitä aikaisemmin ei ehkä ole niin paljon toteutettu. Ja se, että siitä tulee niin kuin läpinäkyvää ihan oman toiminnan kautta, kun halutaan toimia niin kuin, ja tuoda sitä uskottavuutta ja sitä semmoista niin kuin läpinäkyvyyttä siihen toimintaan. Yksi, mikä mulla tulee ainakin mieleen, on niin kuin tämmöinen sidosryhmäyhteistyö, niin että ei kaikkea tarvitse tehdä yksin, vaan että jos sieltä löytyisikin sitten. Että verkosto tulee varmasti niin kuin muotoutumaan uudestaan, että jos me ajatellaan nyt vaikka esimerkiksi nyt näitä niin kuin ihan puhtaasti vaikka nyt ihan kierrätysasioita, niin siellähän se verkoston täytyy muuttua, eli sä tarvitset erilaista toimijaa siihen rinnalle kuin mitä on aikaisemmin ollut tässä, niin kuin tässä lineaarisessa mallissa. Esimerkiksi. Onko Lahti hyvä paikka yrittää? Lahti on hyvä paikka yrittää. Lahtihan oli Euroopan ympäristökaupunki 21 ja meillä on täällä aika hyvä pöhinä. Kyllä. Kiitos.